täällä on muuten vapaata, mutta puu. Mikä se nytkin k***tana? Se nyt kun se koko ajan sataa tää paskaa, se tulee koko ajan vaan liukkaamaan. Sitä se nyt tekee roplemmon näillä kivien päällä juttaanko. Mitä? Mä en pyörä tänne vaan. Siitä vaan pitäis ryntäyttää se keulo sinne pikkasen sinne. Meitä löytyy, mutta ei tässä ollut, kun se oli ihan matala kerros, niin ei alettu ottamaan, kun etittiin täyttöä tuon yhden rakennuksen pohjalle. Joo. Kaivurilla käytiin kokeilemassa, se olettiin pari kolme kuormaa sitä. Se ei ollut niin paljon, että kannatti alkaa. Jossakin vaiheessa sieltä, niin mitä runtteja sitten, että sehän uakkerillakin tehty niitä rankkaleita. Takaveto päälle ja tonnu niin lappu lattia tuu tuki näitä. Oli hauska. Niin. Mä sen verran kato, ajattelin tätä asiaa. Hyvä. Mä sinä ajaan pääsee sieltä akkoihin. Siellä alalaitaa on jätetty sinne, kun kyllä tekee niitä. Ja ne on jätetty, kun kallio on jätetty, kun kaikki istuu.
Joka meinaa puuttuu. Moottorissahan tehdään silta. Ei oo. Saatana! Mitä sä siinä remuat? Perkele! Ei noin saa tulla siitä. Vittu kun mä joudun temuamaan. Siinä oli kyllä lukka perseen. Ei ajatus sen juoksua siellä. Ei iso mämmin tapaan kuulua. Tuo on sen verran iso, että se voi saada, kun puu, kun se hyppää tuonne.